Joki on suomalainen miehen etunimi. Se on lyhentymä nimestä Joakim, joka puolestaan pohjautuu hebrean Jehojakim-nimeen. Jahve herättää. Toisaalta Aki voi olla myös Augustin ja Akselin lyhentymä. Japanissa Aki on naisen etunimi, joka johtuu säihkyvää, kirkasta tai syksyä tarkoittavasta japanin kielen sanasta. Vuoden 2009 loppuun mennessä nimen Aki oli Suomessa saanut 9360 suomalaista miestä ja alle 20 naista. Tunnettuja akeja suomalaisia Aki ajo, ratamoottoripyöräilijä ja tallipäällikkö Aki Alamikko-Tervo, oopperalaulaja Aki Antti Roiko, raviohjastaja Aki Petteri Väri, jääkiekkoilija Aki Jokhoklat, kenkäsuunnittelija Aki Eronen, muusikko Aki Forsman, toimittaja Aki Hahto, muusikko ja näyttelijä Aki Hakala, rumpali Aki Hakkarainen, rikollinen Aki Hanttu, muusikko, musiikkituottaja ja televisiojuontaja Aki Heikkinen, kymmenottelija Aki Heiskanen, jalkapalloilija Aki Hietala, laulaja Aki Hintsa, urheilulääkäri Aki Holopainen, rehtori ja kouluneuvos Aki Mauri Huhtinen, filosofi Aki Hyryläinen, jalkapalloilija Aki Juusela, jääkiekkoilija Aki Kangasharju, Nordean pääekonomisti Aki Kangasmäki, jääkiekkoilija Aki Karppanen, jalkapalloilija Aki Karvonen, hiihtäjä Aki Kauppinen, urheiluselostaja ja snookervalmentaja Aki Kaurismäki, elokuvaohjaaja Aki Keinänen, jääkiekkoilija Aki Kivelä, jääkiekkoilija Aki Lahtinen, jalkapalloilija Aki Linnanahde, radiojuontaja Aki Loikkanen, lääkäri ja terveyskirjailija Aki Louhela, laulaja ja säveltäjä Aki Luostarinen, runoilija Aki Monson, kuvataiteilija, kuvittaja ja sarjakuvapiirtäjä Aki Mäentakanen, korkeushyppääjä Aki Mäki, laulaja Aki Nummela, kestävyysjuoksija Aki Nurminen, jääkiekkoilija Aki Ollikainen, kirjailija ja toimittaja Aki Orava, pesäpalloilija Aki Palsanmäki, huutokauppayrittäjä Aki Partanen, korkeushyppääjä Aki Parviainen, keihäänheittäjä Aki Peltola, taiduka Aki Pyysing, pokeriammattilainen Aki Rahunen, tennispelaaja Aki Riihilahti, jalkapalloilija Aki Riihimäki, lentopalloilija Aki Rissanen, jatspianisti S. Äveltäjä, yhtyeenjohtaja ja musiikkipedagogi Aki Ruotsala, kristillisdemokraattinen poliitikko Aki Ryynänen, televisio- ja näytelmäkäsikirjoittaja Aki Salmela, kirjailija ja runoilija Aki Salonen, jääkiekkoilija Aki Samuli, laulaja, tangokuningas 2015 Aki Seitsonen, jääkiekkoilija Aki Seppo, salibändin pelaaja Aki Sipilä, jalkapalloilija Aki Sirkessalo, muusikko Aki Tammisto, pikajuoksija ja urheilutoimittaja Aki Tervo, pesäpalloilija Aki Tuominen, jääkiekkoilija Aki Tykki, happoradioyhtyeen laulaja Aki Ulander, koripalloilija Aki Uusikartano, jääkiekkoilija Aki Viitasaari, Akaan kaupunginjohtaja Aki Virtanen, muusikko, kotiteollisuusyhtyeen jäsen Aki Vahelman, televisiossa esiintynyt kokki Aki Ylisalomäki, säveltäjä Aki Ville Yrjänä, AV Yrjänä, CMX-yhtyeen laulaja, sanoittaja ja basisti japanilaisia Aki Maida, näyttelijä ja laulaja Aki Takayama, taitouimari Yoshiaki, Aki Takayama, japanilaissyntyinen suomalainen ravintoloitsija, kuvitteellisia akeja Aki, hahmo televisiosarjassa Hymyhuulet Aki Nikkinen, hahmo televisiosarjassa Salatut elämät.